Siitä voi ottaa, jos haluaisi metanaen pakota. Ja kun se on se pienin toimisto, jota sen haluamme takaisin Merihaastahan on se toimisto, niin... Saanko vielä muovi? Tässäkö mennään ostaa syötä yhdessä? Tästä piirrokin. No mitä te haluatte? Oi kiitos, ja kenelle? Keiton! Kiitos. Kyllä on taas kiire. Kamala työtä. Kiitos.